Jaosa tai emme tarvittu otteeksi Hello Neighbor Alpha. Eli me jätettiin kesken se aiempi Alpha, koska 1.5 kerkesi tulla ulos. Mä en näe mitään järkeä, että minkä takia mä pelaattais se loppuun. Ja toinen mikä on, niin porukka kerkesi kertoo mulle mitä siellä selvisi se meidän naapuri. Joten, niin. Mysteeri selvisi. Whoopididu. Siming. Meidän naapuri. Kello pikkasesti vaille 8. Yeet? Vai mitäs vaikka tii? Yeet bonka bon. Nyt tarkka. Se oli kuin säkissä. Okei. Nukke. That's some cruel shit right there. Hello, neighbor. Karkki tai keppon. Onko se niinku tukani vai onko se haikara? Mä en oikein tii. On tää määrä tyyppi kuitenkin. Simming. Joo, tästä lähtee taas. Elikkä. Muistelko vielä nappulat? Hetkinen. Joo. Tää. Me pääsään istumaan se. Miksi me menisi istumaan? Otetaan nuo ja se oli täbi pohjassa, me pystyy noita säätämään. Kyllä. Tai valitsemaan. Elikkä sorkkarauta. Nyt se kertoo mulle. Sorkkarauta ja avain. Ja missä se avain on? I have no fucking clue. Miks sä noin tekisit, vahinko? Ota takas. Musta tuntuu, että meitä vielä toistaiseksi tämän minun... kameran ja telkkarin tänne. Ja vähän skoutta. Elikkä... Joo. Kot. Ja tuolla oli olevinaan silloin vissiin jotakin tavarta tuolla ylällä. Mä itse asiassa meinasin yrittää, että pääsinkö mä sinne, mutta sit mä ajattelin, että siinä ei mitään järkeä, että sen olisi tungettu jotain, mutta siinähän olisi todellakin ollut näköjään järkeä. Kun tästä pelistä kyse, niin me todennäköisesti hypitään kohta, jos se on tuolla kuusenlaatsossa. Pääsinkö mä tuon, tuosta auton katto. Siitä, sinne, no. Kadotas. Aha, me löyttiin heti kamaa. Menikö se tuolla? No mikä siellä liikkuu? Ai siellä menee liukuhinna tavarat. Joo. Tuolla on tuo... sano nyt. Näppäin yhdistelmä. Joku teistä sanoo mulle, että siinä olisi tainnut laittaa kamera siihen ja olisi tainnut kuvata silleessä sitten, että tota mitäs painelo. Make sense. Mut mä en vastaa tosiaan tiennyt itse sillä alun perin. Pääsiköhän mä hyppäämään tästä? Kokeillaan. I believe I can fly. Solan! Ota vaan ihan chillisti. Älä välitä minusta. Se on syöllä. Mitäs teet? Mr. Tipitipiti. Kevät on vallaton tipiti. Okei, nyt on katolla. Oi naburi! Tuot selätön liian kauas, tuot se meni sen perään. Please, mene.
Johonkin se menee, mutta... Okei, eli katsotaan. Näkyyks tuolla mitään? Onkin tää naru, siellä on yks ylimääräinen kamera. Vitsi, kun mä oisin nyt ottanut sen kameran, mä oisin iskeä sen tuohon ja yrittänyt katsoa sitä. Että... Joo. Se olisi tuolla takaa. Mene verran taaks. Katsotaan kiikarilta. Kuku. Tipiti. Tipiti. Nyt se on sisään. Joku sanoo mulle, että se mukaan kuulis tota, kun mä puhun. Mä toivon, että se ei pee paikkaas. Tipiti, kuuletko? Et kuule, eh. Näis. No sinne se tässä meni. Sieltä se tulee. Kot. Krak. Kot. Just näin. Onks täällä mitään muuta? Noin, sähköt pois päältä. Tai joku. Mitä se teki? En tii. Tästä ei näy tästä kulmusta. Mitä sä teet? Se on pistorasi. Mä pistitkin myös sähköt päälle. Ei, nyt ne on pois. Ota nyt se siitä. Missä se on? Eihän se kuule mitään. Ei se voi kuulla mitään. It's not possible. Tyhjä. Ei se tulee! Kuulitteko? Se tuli. Eikö tullutkin? Kyllä. Siis se pentu kyllä ääntä. Leuka jätkä. There he goes. Minkä se menee? Se meni hakemaan sen herätyskello. Morris. Minkä se menee? Oh. Tästä et. Se oli ihan... Iski ihme paniikki. Herran jumala, tää jäpää on nopea. Siis, miksi yks meitä karkuu? Tää nyt menee väärinpäin jäpä. Mäpä vilkasin äkkiä, että onks täällä mitään muuta. Täällä on joku tämmönen huotsikko. Mä silloin kattelin vähän ympärille, mutta ei ollut mitään, mitä voisin ottaa. Ja vaikuttaa siltä, että täälläkin on taas tavarta, mihinkä en voi koskea. Mitä sä teet? Hei! What the fuck, se on mun! Jumankin, ota mikään jätkä. Anna takaisin se! Mun kiikari! Mä valoon tosta hengiltä. Ei! Mikä mun kamera? Eiku kiikari, eiku... Valo. Meni. Jää. Tästä ripusta on tullut röyhkeämpi. No, mä menen sen aiemman suunnitelman mukaan, eli mä otan tämän mukaan. Ja mä käyn iskessä sinne ylös. Sitten mä yritän katsoa, jos se sattuisi vaikka antamaan mulle sen numeroihisten. Maybe. Maybe not. Ei vitsi, nyt se painelee sinne. Ilmeisesti. Eikä painele. Crack, krok. Ei, kyllä se paineli. Näet semmos. Tuttu tänne. Kyllä se vaan paineli sen, mutta... Mennäänpäs takaisin tuon. Mene vaan takaisin nukkumaan. Ole hyvä. Sleep. Tää menee vaikka alakerta. Ollaan nopea. Ei se näy tuosta. Ota äkkiä se kamera.
No, kyllä se näkyy tuosta. Ei se näy, tää on just semmosessa kohdassa. Tuosta se näkyy. Ja nyt se tulee. Morjes. Alright, alright, alright. Pääsikö mun mukaan katolle tästä? Päässä. Hei. Liuhi. Mene. Hyvä. Mä sä käyt me tiput. Beep. Hello, idiot! How are you? Kuulikohas? Moro! Mitä kuuluu? Mitä? Se sekos. Mitä hitto? Se meni oikeesti sekas. Dude went loco. Mä en oskaan sitä katoa. Ilmeisesti kaikista päätä. Joo! Siel! Missä koi sä oot? Fuck! Älä tule! Minäkään tule! And there we go again! Nyt! Näytä mulle combination. Noni. Tänne! Voinko mä zoomata? Zoomaa sisäänpäin. Ei, herranjumala. Mä halusin zoomata. Eiks tässä semmoista ominaisuutta? Zoomaa. Raksuttaa vaan, mutta ei zoomaa. Nyt se pistää taas jonkun päälle. Minkä sä aloitat sillä hyrrään? Mitä sä teet? Kuulit sä mukaan? No kuulithan sinä olevina tässä myös. Sieltä se tulo. On sillä ihan okei rälläkkä. Mä en se sillä silppaa mut jos... Mä en kiinni. Saatisko mä tuon rälläkkä siltä mut? Jos mä heitä sitä... Anna mulle jotain romua millä voi heittää. Ei voit. No niin, kana. Tule. Sitten kun sä tuut, mä heidän sun. Onks se räällekkä kädessä? Ei. Ui sookeli! En oo sinun pihallasi. Hyvi. Okei, sitä ehtää tuolla niitä rumpetteja. Onks täällä mitään muuta? Moi! Sulla on fucki... Hei, sillä on tuo kaapeli. Cable guy. Tai just semmo. Cable guy. Larry. No nyt lähe. Tule! Anna mulle se. Come on. Noni. Hyvä se köny hyvä. Noni. Se iski kohtas. Mä vien sulta kaiken. Mitä mä otan mukaan? Ota tuo.
Ota jotakin mukaan. Come on! Jäpä! Perhana on säätänyt ikkunasta. Tossakin on luukko tässä. Älä viite. Tyhmä lintu. Joo, lukossa. Täältä tulee se romu. Paska mä hiippaile alis. Se on siinä! Älä sanoo, että sä oot tänne tulos. Otas, saanko mä höydetty tuon? Ei. Siinä. Meneekö? Anna joku muu roska. Se. Hyvä, heidetä tuo. Siin. Okei, hyvä. Hei, tuollas vaahtosammutin. Tarvii sut, Pepe. Mutta tuo ovi pitäis saa jotakin auki. Mede. Mikäs talo toi on? Sielläkin on rakon pesä. Toi näyttäähän siltä, että tuonne pitäis mennä. Mikä halavattu muuri. Tää näkyy se trumppisen rakentakin. Joo, no täällä ilmeisesti pitäis vissiistäkään mitään olla. Täällä ei latavu näköjään tekstuuritkaan. En tiedä, kyllä täällä varmaan jotain tullaan, koska tuolla on tuo hissi ton näköisenä, että se jossain saattais jotain siistiä vaikka olla. Päässäkö? Älä tipu. Huh? Tuon. Noin. Päässäkö tuohon päälle? Ei päässä. Päässään! Jonnekin! Vitja. Tiput. Siit. Jas! Tätä kautta. Älä tipu! Älä! Please. Pääs sinne ylös. Ei vitsi, mä päästi. Sitten tuosta tonne ja... Eihän mä tuonne pääse mitenkään. Siitä. Päästi. Okei. Entäs nytten? Voisko tässä olla mahdollisuus, että täällä oikeasti voisi vaikka olla jotakin? Ihan semmonen iripiri... chanssi. Hei. Come on. Please, älä tipu. Me ollaan täällä katolla. Älä heitä nyt tästä. Okei, mä voin ottaa kuvia. Miksi meidän pitäisi ottaa kuva? Ani, onks tuolla... naru? Joo. Oliko täällä muita rakonpäsiä? Voiko tää aina? Hei, Ferris wheel! What? Mitä sä teet? Se siis ihan oikeesti tuli mun peräs. Uskinko mä tästä ihan vaan tipuuttautuu? Eihän se varasta. En mä tiedä. Älä hävitä sitä kameraa, please. Onks se mulla edellä? On hyvä. Juokse. Nyt otetaan rituaali, vietää mun auto. Jätetään sinne. Ja toi... harakka. Tukani. Mikäli ilolintu onka. Jää tuonne. Ja haista... pitkät... noin. Se on mei. Se lintu. On varastanut mun... näytön. Ei jumaan keltaa mikään tyyppi. Sehän on kylmä vi...
Ja tumppasitko sä se sinne kenties? Ihan oikeesti. Heitit sen tonne. Heititkö? Heititkö? I'm not pleased. Se hävittää mun tavarat, se tuhoon. Ja minkä takia? No en minä tiedä. Älä kysy tyhmi. Onks täällä jotta? Mutta ois sääkke. Älä tipu. Hyvä. Tuon. Noin. Sit. Jes. Me löydettiin jotakin. Ongelma on, että mä en pääse sinne. Se oli korkealla. Anna kuorma. Tarvitsis se... Sen linnun... Jetpackin! Eli suomeksi sanottuna vaatosamattuna. Mennään siitä tuonne, noin. Ylös. Joo. Joo. Mä oon täällä. Ei vitsi, ei päässä. Ei perna, ei päässä. Täällä surisee silti jääkaappi. Pystytkö kurkottaa sitä välistä? Please. Jos mä puottautan tuosta, niin... Jes! Saako auki? Repmuda! No mikähän virka täällä on? Paistetaas. Juusto. Näyttää joltain sulata juusto pussilta. Permuda. Mitä halava tuu? Ketä virka on? En minä tiedä, minä on niin hölömä. Minun turra se lintu tulee frastaa tämänkin mut. Älä tiputa, hyvä. Pistetään piiloon, se estää nää. Se ei voi varastaa sitä meiltä. Tai sit se voi varastaa sen meiltä. Ja sitten meitä itkettä. Täällä ei oo mitään. Mitäs täällä? Ei mitään. Ei vitsi, kyllä se vaan tuloo. Missä on koti? Missä on auto? Hane! Harakapis on tossa, elikkä meidän auton täällä. Kai. Missä koti? Ai tuolla. Mikä tällä humis? Hirveen muunte. Saisinko me räjätetty? Elää tulee! Tämä kun sä halus? Tämä. Permuda. Niinkö? Arvo mitä, et saa. Sun minu. Mutta kun homman nimi on se, että meidän pitäisi saada se avain tuolta notskista. Sinne ei saa mennä tavaraa. Sinne ei saa mennä tavaraa. Jos me laitetaan tarpeeksi iso tavara siihen ettei liukuhiinalle, niin sinne ei enää mene sitten tavara. Saanko tukittu? Mitäs nyt käy? Ei, se hävis. No, ihan hyvä idea. No morrista taas. Vedä mut sen sisälle. Hei. Ota mut. Vedä mut sisälle. No, mä oon tässä. Ota mut. Take me now! I'm all yours, Pepe. Entäs me ei odota mennäkään sinne meitä? Mä heittelen kaikki sun tavarat tänne pitkin poikin. Näin. Nyt. Hyvää tulla. Aina mun olla, me on lähössä. Mä olin lähössä jo! Mä osaan kyllä näyttää itselleni reiti. Mihinkä sä viet? Aha. Selvä. Selvämpi homma. Hei, tuolla näkyy jotain tommosia... Vaunui. Tuolla on tuommoinen hissi. En tii. Tiedätkö mitä? VCR 4 TV. Weiron Groups Rimmor. Aha, me ollaan olevana joku TV-toimittaja ankkuri, niinkö?
Saanko tuo auki? Ei. Ei tosiaan. Minusta tuntuu, että me jätän nyt tähän tämän videon. Me saatiin tuo kamera ja rembuda. Mikäs se olika? Repmuda. Repmuda. Permuda. Kolme. En tiedä mitä toi on. Mutta tosiaan me saatiin nyt nuo avattua. Toivon mukaan näistä nyt on jotain hyötyä. Tai sitten ei. Sen näkee sitten. Mut tosiaan, me jatketaan tätä videota taas seuraavalla kerralla. Toivon, että tykkäsitte. Jos tykkäsit, tilaa ja kommentoi. Niin pois, me katsotaan taas seuraavassa videossa. John Moore. Mutta ei tää reagoi mitään. Tuo. Ei. Tuo. Ahaa, sen pitää olla tuonne pienempi. Mistähän tuokin olisi pitänyt tietää, niin.